4, 3, 2, 1, veto. 120. Ja pase tiukka. 2. Oikee helppo. 6. Lyhyt oikee helppo. Yli 100. Lyhyt vasen M. 5. Vasen oikee lyhyt K. 100. Vasen tiukka jatkaa oikee tiukka. 2. Lyhyt vasen oikee eri. 5. Lyhyt oikee helppo yli. 5. Oikee lyhyt helppo. 8. Lyhyt oikee helppo. 5. Ja vasen K. 8. Ei yhtään pysy uraksi. Ei. Lyhyt oikee ja vasen tiukka pitkä lopussa yli. Jatkaa oikee K. Jatkaa oikee tiukka. Eli jatkaa oikee K. Jatkaa oikee tiukka. 5. Vasen eri. Jatkaa oikee eri. Lopussa yli. 5. Vasen lyhyt helppo. 5. Oikee lyhyt täys. 5. Nyppy sido. Jatkaa vasen eri. Eli nyppy sido jatkaa vasen eri. 100. Pikku nyppy täys. 120. Lyhyt oikee ja vasen K. Jatkaa oikee lyhyt eri. 4. Pikku nyppy vasen täys. 6. Vasen helppo. Jatkaa oikee lyhyt helppo yli. 6. Vasen lyhyt täys. 100. Vasen lyhyt ja oikee eri. Vasen lyhyt ja oikee eri. 6. Vasen M ylös. Jatkaa. Oikee eri pitkä. 2 osaa. Siinä on kolmio. Eli oikee eri pitkä. 2 osaa. Jatkaa lyhyt vasen helppo. 100. Oikee lyhyt täys. 8. Ja oikee eri. 8. Vasen eri. 6. Lyhyt vasen oikee helppo. 5. Oikee eri. Jatkaa vasen M yli. 4. Vasen K yli. Eli 4. Vasen K yli. 6-1. Vasen K. Jatkaa oikee vasen K. Vasen K. Jatkaa oikee vasen K. Jatkaa oikee K pitkä. 2. Ja vasen M. 6. Oikee eri. 2 osaa. Suppu. Maali. 4. Nyppy täys.